Heistä oli tulla kuuluisia, mutta unelma menestyksestä kaatui rankkaan elämään. Heroinin myyjä eteisessä kuoleman portin. 70- ja 80-lukujen taitteessa Helsingin Maunulassa vaikutti bändi nimeltä Flatus. Nuo Pellen, Eppujen ja Hassisen Koneen aikalaiset tekivät kymmeniä upeita biisejä ja läpimurto oli lähellä. Kukaan ei voi eikä pysty auttamaan. Suomalaiset eivät ole koskaan kuulleet Flatuksen biisejä. Vaipuu maahan porttikongi. Vain pieni reikä kädessä. Nyt kansainvälisesti menestyneen Valttari-yhtyeen keulahahmo Kärtsy Hatakka ystävineen työstää levyä Flatuksen musiikillisista aarteista. Kun kyyneleillä vanhempien myyjä niitä hivelee. Maunula-levyn seremoniamestari Kärtsy on Flatuksen perustajan Pauli Tote Hatakan pikkuveli. Levyn tuottaa suomalaisen musiikin legenda Pave Maijer. Maunulan rikasta musiikkiperintöä kunnioittava levy tehdään talkootöinä. Kulttuuriteon taustavoimina häärää suuri joukko Maunula-aktiiveja. Punapaski tyttö baareilla ambulanssin. Ei kuule hän itkua äidin särkevää. Oli hänen vuoronsa liika annos ottaa. Tuo musta käsi sielua nuoren tavoittaa.